Ja se on morjesta. Nyt me ollaan täällä Batmanissa ja pitäisi taas lähteä vähän lähemmäs Turkua tai Suomea, mihin sit mennäänkään. Ja mä nyt tässä alkuun haluan näyttää, kun löytyi todella upea kärry, eli Hesburger-kärry. Ja tää on niinku todella siisti, mä kyllä tän kanssa joskus haluan ajella. Eli tää on se sama kärry, mikä mulla nyt on ollutkin, mutta on vaan eri maalaukset. Mutta mä tossa jollain videolla sitä kyselin, että halutaanko, että mä ajan kärryn kanssa vai ei. Ja sit tuli, että vois ajella ilman kärryä. Ja mä olin osittain itekin jo ennestään samaa mieltä, koska mä jotenkin ajattelin niin, että sit tulisi vähän vaihtelevampaa kuormaa ja olisi vähän eri juttuja. Ja voi olla, että olisi vähän eri määrä myös keikkaa tarjolla, joten hylätään tää meidän vakin kärry. Mä nyt vaan halusin näyttää sen teille. Ja sitten katsotaan töitä, kuljetustehtäviä nyt tällä kertaa. Ja tosissaan ollaan täällä Batmanissa nyt, mihin viimeksi jäätiin. Täällä ei ihan hirveästi nyt ole keikkaa. Nämä menee sitten jo ihan väärään suuntaan. Tämä nyt sinällään menisi oikeaan suuntaan, mutta kun pitäisi tonne päin päästä. Toi on sitten jo todella väärä suunta, eikä toi. Mitäs tänne nyt on matkaa? 800 kilsaa. Mä luulen, että tää ehkä voisi olla semmonen sopiva. Katsotaan vielä tuossa kartasta, että jos me mennään nyt tänne päin, niin täältä on kyllä tietä sitten ylöspäin vielä. Eli nyt jos me mennään tänne, niin täältä kyllä sitten pitäisi. Joo. Otetaan toi keikka. Mutta ennen sitä, niin mä haluan näyttää, kun mä latasin modin. Mä en itse asiassa muista, oliko noita... Aloitetaan reitti. Aha. Mitäs ihmettä nyt tapahtuu? Noniin, lähtiä se käymään. Mä en muista, oliko tommosia noita... valopalkkeja silloin viimeksi, kun on ajettu. Eli otetaan noin nyt pois. Eli tommoset lasermerkkiset LED-palkit. Mut sit mä lataisin myös tähän modin, millä pitäisi nyt tää ohjaamon sisusta näyttää paremmalta täältä ulkokuvakulmasta. Pitäisi olla tarkempi ja heijastukset parempia. Täytyy sanoa, että näyttää kyllä aika hyvältä. Sitten yksi juttu, mikä mulla on tässä uutta, niin jos te näette, niin mulla ei ole tässä etupeiliä ollenkaan tuossa lipassa, mutta tässä kulmassa näkyy tommonen musta juttu. Niin jos me hypätään tänne ohjaamoon, niin me nähdään, mulla onkin kamera täällä ja mä näen ton etukulman koko ajan. Ja tää on ihan huikee modi, koska tän kanssa näkee nyt, missä toi auton etukulma menee. Käänny vasemmalle. Esimerkiksi tässä nyt nähdään noitten kaistojen välissä. Sen lisäksi varmaan tarkkasilmäisimmät on jo nyt huomannut, että mulla on uusi mittarista. Poistu liikenneympyrän kolmannesta liittymästä. Mä en oo siihen itse asiassa ehtinyt ollenkaan vielä tutustua. Minkä lisäksi mä en edes tiedä, missä siinä näkyy esimerkiksi noin kruisen nopeus. Eikö näy missään? Aja suoraan eteenpäin. Se näkyy tuolla kierroslukumittarin. No joo, se on ihan ok.
Ok, tää on ihan siisti tota. Tässä on polttoaine ja siellä näkyy toi hetkellinen kulutus tolleen animoituna. Lämpötila. Ei oo mitään tollasia animoitu sinne. Taas toi, missä näkyy toi hetkellinen. Ja sitten tota noin, tossa kun haetaan kärryä, niin mä näytän vielä yhden modin, mikä mulla on tässä nyt uutta. Ja tää itseasiassa, niin kuin nähdään, että jos mä zoomaan tohon, niin se lakkaa pyörimästä toi kuva. Ja se ei oo bugi, vaan se johtuu tän pelin rajoitteista. Se vaan niin kuin yksinkertaisesti toimii noin. Ja se sama oli esimerkiksi siinä... Mersu-modissa, mikä mulla oli, niin siinähän oli ne peilit tollasena kameroina myöskin ja toimi ihan samalla tavalla. Tässä täällä nyt hidastellaan näin paljon. Mun täytyisi päästä eri kaistallekin. Pysy vasemmalla. Ja sitten käänny vasemmalle. Käänny vasemmalle. No niin, täällä alkaa olla kunnon ruuhkaa oikein. Ja mä oon nyt kaiken maailman systeemejä yrittänyt ton noitten eri modien kanssa, mutta mä en edelleenkään tiedä, mikä siellä tätä nykimistä aiheuttaa, koska noi modit ei enää aiheuta mitään erroria siinä vaiheessa, kun toi nykii. Et mä en tiedä, mistä se johtuu. Et se voi olla ihan näytönohjaimen ajureistakin nyt sit kiinni. Mut nyt mennään sit sillä, mikä se on. Eli... Toi oli tonne, eli me otetaan toi. Siinä ei meillä olekaan mitään vaihtoehtoa, että mikä se olisi. Mutta me viedään hakkariin porkkanoita. Aloitetaan reitti. Sitten lähdetään etsimään, että missä meidän tota toi kärry on. Ja sehän on itse asiassa toi tuolla. Tämä. Ja mullahan on ollut tässä se takakamera tai peruutuskamera jo pitkän aikaa, varmaan kohta puolisen vuotta. Mutta nyt on tämmönen uusi. Ja se aikaisempihan oli tossa niinku hytin alareunassa. Niin silloin kun sulla on kärry perässä, niin sä et sen kanssa voi pakittaa. Aloitetaan reitti. Mutta nyt tällä uudella, niin nyt se onnistuu, koska se on tuolla ylempänä ja toi on todella, todella hyvä homma. Ja itse asiassa yksi syy, minkä takia tää peli saattaa nyt pätkiä, on myös se, että mä nyt yritän näitä sen mun SnowRunner videoiden laatuongelmien vuoksi, niin mä oon nyt yrittänyt 1440 resoluutiolla tehdä tätä tallennusta, ja mä itse asiassa unohdin sen nyt vaihtaa, koska mun oli tarkoitus, että mä siirryn takaisin siihen 1080p, koska musta tuntuu, että tää vie tehoja sen verran enemmän, että se ei jaksa tuolla resoluutiolla sitä tallennusta tehdä. Ja tulen palaamaan siis takaisin siihen Full HD:hen, koska mä teen ihan softallisesti tota kaappausta, mulla ei oo mitään erillistä kaappauskorttia tai vastaavaa. Ja sit siihen SnowRunneriin liittyen, niin se on mulla nyt ollut tauolla. Todennäköisesti silloin kun tää video nyt ulos tulee, niin siihen on se uusi päivitys jo saatu, mutta tätä videota tehdessä, niin mulla on se tilanne sen pelin kanssa, että tota noin, mulle ei lähde se edes käyntiin, vaan se kaatuu ja mä en tiedä miksi. Todennäköisesti jonkun modin aiheuttamana. Mut mä en ole jaksanut käydä niitä modeja yksitellen läpi. Mä nyt odotan sitä päivitystä ja katon sitten, koska mulla on vähän mennyt motivaatio sen pelin muutaman ison bugin takia, mitkä siinä seuraavassa päivityksessä korjataan. Niin mä murehdin siitä sitten siinä vaiheessa.
Ja kattelin tuolta YouTubesta useampiakin pätkiä kyseisestä pelistä ja nimenomaan sellaisilta tavallaan todella pieniltä tubettajilta, meikäläisen tasoisilta. Eli sellaisilla, kenellä ei ole mitään isoja, kalliita vehkeitä noiden videoiden tekemiseen, vaan on näytönohjaimen omilla systeemeillä sitä kaappailtu, niin joka ikisessä videossa näkyy ihan samat pikselöinnit ja bufferoinnit, tai ei bufferoinnit, vaan semmoinen pikselöinti ja suttusuus, joten mä nyt tulin siihen tulokseen, että jos mä nyt siitä SnowRunnerista teen videota, niin se on sitten sen laatusta kuin se on. Et en mä jaksa nyt sen takia pilata mun kaikkia muitakin pelejä, että mä sen takia jaksaisin sitä sitten säätää, koska en mä jaksa tämmöstäkään pätkimistä sitten sen takia, että mä niitä joka kerta niitä asetuksia ala kuitenkaan muuttelemaan. Ja nyt esimerkiksi turistibussia ei ole pahemmin nähty, koska ja suoraan eteen. Vaikka siihen tuli uusi beta-päivitys, niin se pätkii niin älyttömän paljon, kun mulla on tallennus päällä, että mä en voi pelata sitä. Joten se todennäköisesti johtuu tuosta resoluutio-ongelmasta. Mä palaan kyllä sen takia siihen Full HD:hen. Nyt me muuten nähdään hyvin tuosta kamerasta toi, että missä meidän auton keula menee. Voidaan mennä niin kuin periaatteessa ihan tänne kiinni, mihin ei muuten uskaltaisi. Toi on, niin kuin, toi on todella jees. Ja toi näkymä on ensinnäkin huomattavasti niin kuin laajemmalle alueelle kuin mitä on, on se etupeili noissa autoissa oletuksena. Mutta tää kun se on tuolla kulmassa eikä tuossa edessä, niin mä näen oikeasti missä toi niin kuin etukulma menee, koska se on niin kuin siinä se liikenneympyrän toisesta tärkeämpi juttu. Poistu liittymästä nyt. Ja mä tulin nyt oikeastaan ton nykimisen kanssa sen takia tohon johtopäätelmään, koska 100 metrin päästä käänny vasemmalle. Koska mulla ei niin kun, jos mä pelaan tätä videoiden ulkopuolella yksin, niin ei mulla ole tommosta nykimistä. Niin se ei enää voi olla mistään muusta kiinni kuin tosta, että mä tää tallennan samalla. Ja tosissaan kun sain ne errorit tuolta logista aika pitkälti pois. Ja nyt tosissaan tässä edellisen videon jälkeen on, tai itse asiassa tässä on käynyt vieläpä niin, että sen, kun me aloitettiin nyt tää sarja sieltä Saudi-Arabiasta vai mistä olikaan, niin silloin mulla oli vielä karttana Turkissa tää YKSR, onko se sen niminen se karttamodi, niin siitä semmonen niin sanottu DLC-painos. Ja sit toisen videon aikaan, niin se oli muuten sama, mutta se oli RTP, eli Ready to Play -painos siitä samasta Turkki-karttamodista. Ja nyt itse asiassa ekaa kertaa ajan täällä Turkissa nyt, kun tuli taas uusi muutos. Ja nyt se ei ole enää tämmönen kirjainhirviö, vaan se on Project Turkey. Ja on samojen tekijöiden periaatteessa sama mappi, mutta tää nyt sisältää se latauspaketti ja noin tieyhteydet sun muut. Ja tässä ei nyt ilmeisesti muuten niin kauheasti oo muutoksia, että jotain pieniä fiksauksia, mutta nimi muuttui taas kerran ja nyt mennään sit tolla nimellä, mutta taisin silloin viimeksi luvata, että mä ratkaisen noin nykimisongelmat ennen seuraavaa videota, mutta enpä sitä nyt sitten loppuun asti näköjään tutkinutkaan, koska nyt tää tuntuu, että pätkii vaan entistä enemmän koko ajan, mutta me mennään nyt tää video tällä ja murehditaan sitten noista taas seuraavaksi.
Yllättävä mutkikkai nämä tiet. Tiet kyllä täällä, ettei ole niinku, vaikka motari, niin ei ole mitään semmoista suoraa, niin kuin jossain esimerkiksi Saksassa ja Ranskassa on. Varmaan tämän reissun jälkeen täytyisi käydä kyllä sit jo tankkaamassakin. Tässä nyt aika pitkään menty. Itse asiassa varmaan alusta asti samalla tankilla menty. Että tässä on kohtalaisen iso toi tankki. Vielä niinku 1500 kilsaa kyllä pääsis, mutta... Mut tosissaan tää takakamerasysteemi on kyllä aika hyvä lisä nyt, että nyt voi niinku entistä enemmän ainakin yrittää ajaa niin sanotusti ohjaamosta, vaikkei toi nyt enää tietenkään ohjaamossa toi näkymä ole, mutta ei ole kuitenkaan se varsinainen ulkokamera. Kyllä nyt on niinku mutkaa mutkan perää. Ajat ylinopeutta. Nyt on mä itse asiassa unohdin ottaa pois tonne ötökät tuulilasissa, koska mua itse ärsyttää se, että jos mä aukasen ton ikkunan, niin siellä silti tota oikealle näkyy ne laskijat, ei ole animoitu, ei ole tullut uutta versiota siitä. Scania jaksaa kyllä aika hyvin vetää. Tulee muuten aikamoista syheröä näköjään eteenpäin. Mikäs meiltä aikataulutilanne on? Joo, ei nyt pitäisi olla mitään hätää. Menee ton lepotauon kanssakin ihan hyvin yksin. Aha, kyllä se nyt alkaa, kun 23 tonnia kuitenkin painoa perässä, niin alkaa vähän hyytymään. Kuunnellaan vähän ääniä. No, hyytyy. Nyt vähän koitetaan kyllä jarrutella, ettei kaaduta. Muuten aikamoinen vuoristotie. Mä oon kyllä edelleen sitä mieltä, että kaikki niin kun ProMotsin ulkopuolella, niin kaikki muut karttamodit on paljon mielekkäämpiä ajaa, paljon mielenkiintoisempia teitä tehty, koska kyllä niinku nekin tiedät, mitä mä tossa ProMotsin alueella olen oikeassa elämässä ajanut, niin löytyisi paljon mielenkiintoisemman näköistä maisemaa ja nyppylää sun muuta, mitä siihen ei ole juurikaan mallinnettu. Pistetään ikkunakin välillä kiinni, niin kuullaan omia ajatuksiakin välillä. No niin. Ne tietysti sinne videolle niin hyvin kuulu kuin toi mun puhe,
Puhe menee siihen päälle, mutta mun korvissa huutaa. Ajat ylinopeutta. Sieltä ei tulisi ketään vastaan. Siinä oli kyllä keltaiset viivat, mitä mä en nyt ottanut huomioon. Ajat ylinopeutta. Litraa ollut keskikulutus. Kyllä siinä on aikamoinen kulutus yksillä porkkanaa. Ja silti hyytyy näissä mäissä kyllä niin kuin yllättävän rajusti. Onko se saappi? Ui. Vanhana saapistina, niin kyllä kelpaa. Nyt me tullaan Sirnakkiin. Katsotaas täällä varmaan toi nopeusrajoitus nyt luulis ainakin, että tippunee tossa hetken päästä. Pysy vasemmalla. Ja sitten käänny vasemmalle. Minä mersukauppiasta. Käänny vasemmalle. Jaha, näistä valoista ei tulla pääsemään. Pitäisikö täällä nyt jossain liikennevalot näkyy muualla kuin tässä tossa tolpassa? Ei vissiinkään. Pysy vasemmalla. Ja sitten käänny vasemmalle. Nyt tuli tämmönen vihreä aalto, päästään käänny suoraan vasemmalle. Tästä. Vasemmalle. Näytää taas suurin osa, paitsi tietty toi, mikä tulee just silloin kääntyä, mutta me hoidetaan tää, ei se mitään, mennään tänne. Oho! Kattakaa, vetää kaitee pitkin siellä. Onko se humalas? Varmaan soittaa ainakin poliisilta ainakin. Aha, toi kaista loppuu. Me lähdetään nyt ohi, kun kerran kulkua löytyy niin sanotusti. Ajat ylinopeutta. Sieltä tuli poliisit peräs. Mennään karkuun tänne, ettei enää uutta. On kyllä aika mutkikasta tietä ja tosi raju ylämäki. Näitä on niinku aina kiva. Oikeastaan se Norja on ollut ainut semmonen, missä on pahemmin ollut mitään niinku ajat ylinopeutta. Ylämäkeä tai tuommoista vuoristomaisemaa. Niin. Ajat ylinopeutta. Ajat ylinopeutta. Tiedän.
Mitäs tää Seat Leoni tässä nyt oikein niinku duunailee sitten? Ajais nyt edes sitä 70, mitä saa mennä. Kun tää nyt on minkään nopea kiihtymä kuitenkaan, niin ei jumala. Ajan ylinopeutta. Hyvin ehditään. Vielä olisi reilu 60 kilsaa matkaa. Aika rohkeita linjoja on tässä vedellyt ja ei ole siitä huolimatta vielä kolaroitua. Siinä mielessä aika jees. Ajat ylinopeutta. Mutta tosissaan lepotauko täytyy pitää ja tankkaamassa käydä. Katsotaan millainen mesta toi on, mihin nyt viedään. Ajat ylinopeutta. Ajat ylinopeutta. Nyt ainakin onnettomuuksia täällä paljon, tai ainakin poliisit on valppaneet. Kyllä siinäkin on taas kolari käynyt. Ja siinä nyt hyytyy. Niin kyllä tässä varmaan saa mennä sit ohitte, kun kyllä toikin nyt täällä ohi kuitenkin painelee. Näköjään Volvo aika lailla hyyty sinne. Ei oo kyllä ton ajan puolesta mitään ongelmaa, ihan. Onks tää liikennevalot, joo. Siinä on tainnut vähän niinku maa sortua. No mitä? Sen takia, että mä tulin tälle kaistalle ennen kuin... Just näin. Ups, Europelle viedään ja tuolla on ainakin Upsin logo, eli päämäärä näkyy jo. Otetaan toi, niin kun meillä olikin tää lähinnäkymä jo. Kulutus on pysynyt tuossa vajassa 64 ja näköjään rajoitus on 30, niin johtuu varmaan ihan siitä, että tässä körötellään. Jaha, loppuks täällä tie kesken? Eli joudunko mä nyt oikeesti... Ei kyllä se siellä... Mä ajan katkeli, se piirtys vaan tuohon navigaattoriin huonosti. Upsilla on aikamoiset... systeemit täällä keskellä korpea. Ja on taas piha niin täynnä kaikkea rojua, kun kerran pääsee, että huhhuh. Mihes väliin se nyt tänne? Tonne väliin.
Katsotaas mitä nyt tulee, jos me otetaan tää käyttöön. Tän kanssa kannattaa ei oikein kunnolla näe tota tavallaan väärää puolta. Nyt me ollaan niinku edelleen kuskin puolella. Tässä ei taas nyt yhtään tiedä, että miten kaukana niinku ollaan, mutta se oli näköjään siinä ihan hyvä. Irrotetaan. Sitten tuli 10 000 rahaa ja tota karttaa. Siellä on ainakin nukkumamesta ja siinä olisi kyllä tallikin, mutta tuolla on huoltoasemaa sitten. Ehkä mä en nyt pääse, täytyy ajaa tonne vaan sitten nukkumaan. Ei mitään, mä ajelen sinne ja jatketaan sieltä sitten ensi kerralla videota. Se on tältä erää. Morjesta!